nova loppunopeus sillan 286 kilometriä tunnissa, ja se oli eka 7-alkuinen aika tälle kesälle tähän ryhmään. En muista nyt suoralta kannalta, mitä viime vuonna tässä rökässä taattiin aikoja, mutta joka tapauksessa kurja vauhti oli kaikilla edellisessä vedossa. Viime kesänkin varmaan olisi mennyt tämän korkean seistään. Nyt Ollikaisen lähtö menee aivan piparikin, kun pyörä hyppää. Pyörävalo hyppää siinä ja Juha katsoo, että mitä päästä sitten enää turhaa revittelemään kuin Soula. Se on kyseessä tietysti. Tuossakin olisi ollut tärkeää saada niinku ehjä lähtö. Ainahan se on tiimille teknistä tietoa ja kokemusta pyörästä lisää. Ja painopinalisti on hauska päästä 80 sinne. Eli Kimmo Pulakka, Juha Lehtomäki. Edellisellä kierroksella Pulakka 8.52, Lehtomäki 8.24. Pulakka kyllä otti oikein puolella tuon burnoutin, eli nyt on kyllä varmasti menemisen meininkiä. Lehtomäki tuo vähän vanhempi R-Suzuki ja Pulakalla tuo vallattoman hauskan näköinen Suzuki Hayabusa, mutta niitä on hauskuus kaukana, kun tuolla kytkimen liipasee tuosta viivalta. Kyllä työntää. Ikäiselle Pulakka pääsee karkaamaan, mutta aika riitarinä ja sitten sieltä Lehtomäki rullaa vierelle ja taitaa mennä ohi. 8.1.66.